Moikka! Nyt on kello noin 6:30 torstai-iltana. Ja jos ihmettelette tätä hämyisyyttä, niin kerrottakoon teille, että nyt olemme siirtyneet BenTV:ssä, ainakin tämän jakson osalta, film noir-tyyliin. Mutta asiaan. Venäjän diktaattori Vladimir Putin haluaa olla uusi Josif Stalin. Senhän me tiedämme. Josif Stalinhan oli mielettömän verinen kommunistinen Neuvostoliiton diktaattori ja Vladimir Putinkin on entinen kommunisti. Mutta itse asiassa Vladimir Putin on myös tämän päivän Adolf Hitler. Nimittäin aivan kuten Hitler, hän on hyökännyt naapurimaahan, hän on tuhonnut poliittisia vastustajiaan ja nyt on kaksi uutta tekijää, joissa hän rinnastuu Hitleriin. Ensinnäkin tarkoitan tietysti Navalnin murhaa, eli tällaiseen häikäilemättömään murhatekoon hän on syyllistynyt koko maailman silmien alla. Minun mielestäni on aivan samantekevää, murhattiinko Navalny siten, että häntä vuosien saatossa vankilassa kidutettiin, vai murhattiinko hänet kertaheitolla. Joka tapauksessa Kremlin ja Putinin vastuu Navalnyn murhasta on täysin yksiselitteinen. Toinen hitlerimäinen teko, mikä nyt on viime aikoina ollut keskustelussa uuden tutkimuskirjan perusteella, on se, että Putin on kasvattamassa Venäjän nuorisosta itselleen ja Venäjälle tällaista kiihkonationalistista, fasistista nuorisoa tulevaisuuden tarpeita silmällä pitäen. Se, mitä Putinin kaatamiseksi tai hänen tavoitteittensa torjumiseksi pitäisi tehdä, on tietysti entistä vahvempi tuki Ukrainalle myös ja nyt ennen kaikkea aseellinen tuki. On se aivan käsittämättömän surkeeta, että Euroopassa ja Amerikassa ei pystytä antamaan Ukrainalle sen tällä hetkellä väistämättä ja välttämättä tarvitsemaa lisäaseistusta. Sitten kotimaan asioita, jotka ovat ajankohtaisia tänään ja tulevat olemaan ajankohtaisia ainakin kuukausia tästä eteenpäin, elleivät koko vaalikauden. Ensinnäkin, meidän julkinen talous ja sen velkaantumisvauhti on sellainen, että meidän on välttämättä tehtävä sekä veronkiristyksiä että uusia säästöjä. Nyt me nähdään joka päivä lehdissä, kun joku valtionlaitoksen luottamushenkilö tai joku muu tällainen ihminen valittaa säästöjen väärää kohdentumista. Se on sanottava, että kun joudutaan tekemään miljarditason säästöjä, niin ei mitenkään voida välttää sitä, että tämä säästäminen kohdistuu aivan kaikkeen ja paljon myös sellaisiin hyvin tärkeisiin toimintoihin, joita ilman kuitenkin Suomi pystyy olemaan. Toinen ajankohtainen aihe on poliittiset lakot. SAK:n Rami Lindström, työmarkkinapäällikkö, kirjoittaa Hesarissa eilen keskiviikkona niitä puolustaessaan muun muassa näin, sitaatti. Sanotaan, että vaaleilla valitun hallituksen toimintaa ei saisi vastustaa. Häh? Kuka sanoi, että ei sitä saa vastustaa? SAK ja kaikki muut ammattiliitot saa vastustaa ihan niin paljon kuin ne haluaa. Edelleen hän kirjoittaa. Demokraattisessa yhteiskunnassa vaalien välissäkin tulee olla sijaa kansalaisvaikuttamiselle. Kuka väittää, että ei saa olla sijaa kansalaisvaikuttamiselle? Tämä SAK:n propaganda siis on aivan posketonta. Siis totta kai saa painostaa hallitusta. Totta kai on sijaa kansalaisvaikuttamiselle, mutta se tarkoittaa normaalien mielenosoitusten, kirjoitusten, verkkovaikuttamisen, you name it, kaikkea normaalia poliittista toimintaa saa. Ei pidä hyväksyä hallituksen toimintaa, saa painostaa, saa kansalaisvaikuttaa. Mutta se, että saa lopettaa työnteon sen takia, että hallituksen politiikka ei miellytä, se on mun mielestä aivan käsittämätöntä. Töissä pitää käydä, jos työnantaja maksaa sopimusten mukaista palkkaa ja muita korvauksia. Ja se, että sä voit lopettaa työnteon sen takia,
että hallituksen politiikka ei miellytä. Se on aivan järjetöntä. Tämä SAK:n propaganda muuten pelottaa noita ihmisiä ihan aidosti. Juuri eilen A-studios haasteltiin nuorta tehdastyöntekijää, joka selitti, että hän on hyvin huolissaan nyt, miten hänen käy. Ei mitenkään käy. Nämä on aivan normaalia, järkeviä uudistuksia. Kenenkään ei tarvitse tällä tavoin olla huolissaan. No sitten kolmas aihe on tämä itärajan tilanne. Siis se, mihin Putin pyrkii, on meille arvotus. Mutta se, mikä Putinia parhaiten palvelisi, olisi se, että Suomi pitäisi rajan auki kaikille niille ihmisille, joita Putin osana vihamielistä hybridivaikuttamista Suomea ja EU:ta kohtaan vyöryttää Venäjän Suomen väliselle rajalle. Siis jos Putin tähän pääsisi, että raja olisi täysin auki, sen kun tullaan yli ja sanotaan, että haemme turvapaikkaa, niin silloin ei puhuttaisi kymmenistä ihmistä, ei puhuttaisi sadoista ihmistä, puhuttaisi tuhansista ihmisistä, joita Venäjä vyöryttäisi ja vyöryttäisi, eikä pelkästään Suomessa ja tänne jäävistä ihmistä puhuttaisi, vaan totta kai Putinin tarkoitus on se, että he jatkavat täältä Saksaan ja muualle, ja siellä saataisiin aikaiseksi uusi pakolaiskriisi, joka tietysti vahvistaisi siellä äärioikeiston muun muassa AfDn kannatusta, ja nämä puolueethan ovat Putinin tukena. No Suomi ei tietystikään voi tällaiseen suostua, ja sen vuoksi ensisijainen tavoite hallituksella, joka nyt miettii, mitä itärajan tilanteelle voitaisiin tehdä, ensisijainen tavoite on ennalta estää tätä ihmisten hyväksikäyttämistä, ihmisten vyöryttämistä kohti Suomen rajaa hakemaan Suomesta kansainvälistä suojelua. Se on meidän ensisijainen tavoite. Mutta kun hallitus nyt valmistelee uutta lakia, joka annettaneen eduskunnalle joskus maalis-huhtikuun taitteessa, niin tavoitteena on se, että me ennalta estettäisiin tätä vyörytystä sillä, että Suomesta ei voisi hakea kansainvälistä suojelua tässä Venäjän operaatiossa. Ei suljetulta rajapaikolta, mutta ei myöskään maastorajan yli, kun lumet sulavat ja kun sieltä pystyy puskemaan kymmeniä, satoja, tuhansia ihmisiä. Tavoite on siis estää hakemasta kansainvälistä suojelua, vaan jotenkin vaan palauttaa nämä ihmiset Venäjälle. Tämä ei ole helppoa. Siinä on valtavia oikeudellisia ongelmia ja siinä on valtavia käytännöllisiä ongelmia. Mutta näiden oikeudellisten ongelmien suhteen on sanottava, että vaikka nyt monet professorit norsunluutorneistaan sanoo, että ei näin saa tehdä, ei voida estää, koska on kansainväliset sopimukset, niin meidän poliitikkojen, jotka kantaa vastuuta, niin meidän on ajateltava kansallista turvallisuutta ja miksei laajemminkin koko Euroopan turvallisuutta. Meidän on pyrittävä ennalta estämään ja viime kädessä estämään tämä Putinin ja Venäjän hybridioperaatio. Ja sen vuoksi me tähän pyrimme, vaikka nämä kansainväliset sopimukset ovat tässä suhteessa meidän kannalta ongelmallisia, joskin niissäkin tunnetaan se, että tietyssä hätätilanteessa valtiot voivat niistä poiketa. Ja vielä sotesta, josta kepu vänkää täällä joka viikko. Nykyinen sote-uudistus on kepun tekemä. Nykyinen rahoitus on kepun tekemä. Totta kai kepu ymmärsi, tai sen ainakin piti ymmärtää, että kun sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämisvastuu nostetaan laajemmille hartioille, eli niille kepun kaipaamille maakunnille, niin silloin tällainen kuntakohtainen tarkastelu jää tästä kuviosta pois. No nyt ne kuitenkin vaatii, että näin ei saa tehdä, vaan että hallituksen pitää antaa ylimääräisiä miljardeja, jotta mitään muutoksia ei tarvitsisi tehdä. No tämä ei tietystikään ole mahdollista. Ja tämän kanssa nyt eletään ja hyvinvointialueet tekevät kaikki parhaansa sopeuttaakseen omia menojaan, tehdäkseen järkeviä ratkaisuja omalta osaltaan. Tämä kaikki tällä kertaa, jatketaan taas viikon päästä. Moikka!